Damn. Damn, damn. Huomenta, huomenta. Tässä vielä järjestelen setit kuntoon. Ajattelin, että sama kasson pelata. Sama pelata pois alta heti alkuun se. Samo rosti, niin saadaan se. Saadaan se pois päiväjärjestyksestä heti alussa, alkuun. Ja me pidän tämän ruudun nyt tässä sen aikaa, että mä saan tuon mun, että mä saan tän pelin käyntiin. Pelin käyntiin tonne taustalle valmiiksi. Noniin. Ja näin. Jee. Nyt meillä on siis peli käynnissä. Katsotaanpas. Mitä? Oho. Oh no. Mitäs täällä tapahtuu? Oi oi! Tästä tulee muuten tästä animaatiotyylistä mieleen ne semmoset vanhat lastenohjelmat. Noin. Mä laitan kumminkin pikkusen hiljemmalle mun soundaja. Mitäs ihmettä tämän kanssa nyt? Okei. Tyyppi edessä polttaa jotain tosi hämmentävää ja
Joo. Sitä mietinkin, että saattaa olla vesipiippu tietenkin. Mitähän? Ahaa. Ahaa, okei. Justiis. Koskin sitten jonkin semmoseen, mikä tuota... Odottakas, odotas hetki. Koskin sitten semmoseen nappulaan, mikä tuota... Pisti pelin heti rikki. Miksi suljin? No siis, ei kun... Se oli kato, kun mä vahingossa painoin eskiä tai jotakin nappulaa, mikä teki sitten tästä... Windowedin, niin se näyttää vähän hölmöltä. En painon Alt plus Enteri. En painon. Oi oi. Okei. Oops. Joo. Huomenta, Andrew. Joo. Huomenta, Ante. Kyllä, tää Samorosta tuli tuota eilen toiveena, niin ajattelin, että no... Sama toteuttaa, että tää ei kuulemma oo mikään pitkä peli, niin... Oho. What? Oho. Ah.
Oi oi. Mitähän mä nyt tein? Machinarium. Machinarium. Osinarium siis. Osinarium on mulle tuttu jo. Tuli amisaikoina pelattua kouluvälitunneilla. Mikäs sä oot? Oh. Weird. Okei. Okay. Tää on tätä, kun mä en, niin, mä en edes tiedä, mitä mun pitäis kommentoida tätä, niin... Se on tosi tämmönen fiilistelypeli kyllä. Miksi mä klikkailen kaikkea, mikä täällä mikä tässä on niinku ruudulla, niin jos löytyisi jotain, mistä tarttua kiinni. Oi, mikä siellä on? Oh, okei. Okay. No, tästä tulee niinku mieleen joku Turilassa jäärä. Joku muistaa sen animaatiosarjan jostain 90-luvun alusta. Tulee vähän se animaatio, se oli mieleen.
kolme hyvä Samorost kolmonen. Saa nähdä. Mutta tää on kyllä tämmönen tosi fiilistelypeli. Mutta tästä tulee tosiaan, kuten sanoin, niin tää on tulee mieleen sut vanhat tsekkiläiset piirretyt, mitä silloin aikana on kattonut. Oho. Voi voi. Ei vittu! Upsis! Oh no. Jahas. Joo. Ja nyt pitäisi sitten... Sitten keksiä tämä... puzzle tähän. Sitähän minä tässä harrastankin, brute-forsettamista. Kato, että missä kaikkialla tässä on joku semmonen interaktiosysteemi, niin...
Ahaa! No niin tietysti. Ois pitänyt hoksata toi... Toi ovi tuolla. Okei. Meidän pitäisi varmaan saada tämä auki. No niin. Jaha, siellä olisiko joku aamujuttu. Kello on 10, niin varmaan olisiko joku hautaja sitten siellä sitten tähän aikaan. En nimittäin olisi yllättynyt. The heck? Ai jaa! Ai siinäkö tää peli oli? Tää oli hauska. Tää oli oikeesti hauska. Tää oli kyllä hauska. Ei siis... Niinku ymmärsin mä jotenkin sillä lailla, että mä niinku pelastin tämän planeetan niinku räjähtämiseltä. Niin. Voi vittu, olipa hauska peli. Olipa hauska peli. Mielellään pelasin jatko-osatkin varmasti. Jos olisi rahaa ostaa ne. Tällä hetkellä ei ole. Noin. Samorost merkitty pelattujen pelien listalle. Mistä ysin tälle? Mä nautin tästä oikeesti. Tää oli hauska.
Tää oli hauska. Mulla ei ole mitään kommentteja. Mulla ei vaan ole antaa valitettavasti tästä. Oli sen verran lyhyt kokemus. Ja uskoisin, että nuo on kumminkin Steamissä, niin mulla voi Steamin kautta lahjoittaa pelejä kanssa. Helpompi niin. Helpompi niin. Mulla pitäisi tietääkseni olla... Ei ollutkaan. Pistän disessä tuon tuon aivan se tuolta Discordin kautta, niin laitan sitä kautta sinulle tuon kaverilinkin, niin sieltä kai voit löytää minut helpommin. Noin, sitten mutta mä en tosiaan, en pelaa saman tien toista, koska niin haluan kumminkin mahdollisesti pelata jotain muutakin tässä. 371 päivää sitten mä oon ollut koko ajan offline, sitä mun Steami. On ollut Steam kyllä offlines koko ajan. Mutta onpahan sitten valmiina. Niinpä. Niinpä. Se joku semmonen helppo aloituspeli, mitä vois kans pelata. Mikä oliko mulla Steamissa joku semmonen lyhyt kans? Mikä on nyt asennettuna. Odottakaa se hetki.
Jättäkö sen tunteen, kun teillä on kädessä ohjaaja, mikä hurisee ihan kaamaalasti? Mulla on nimittäin tässä mun kädessä semmonen ohjain. Siis se, tää on niinku Xbox 360 ohjain, mutta se on Tuleekaan mulla on jossakin merkintä niistä, että mulla tulee joku kaveripyyntö tai vastaava Steamissa. Onko sulla Antte Steam käytössä, että jos sulla on, niin voit laittaa minulle Steamissa kaveripyynnön, niin mä voin sitä kautta sitä voi kautta voin ottaa pelin hyötyksenä vastaan. Mietin, että mitä jos tää pelaisin nytten, niin laitoin sinulle siellä sen kaverin linkin. Hallitsija, huomenta. Huomenta vain. Oi. Kiitos. Ja sieltä tulee Samorost 2, tulikin sieltä sitten mulle odottamaan pelaamista. Noin, ja pistetään tosta. Otetaan semmonen typerä peli tähän väliin. Mistä mulla on mitään hajua. Mä pahoittelen tästä valmiiksi, koska tää on ihan vitun outo peli. Tää seuraava, minkä mä tuun aloittaa, minkä mä tuun käynnistään tässä. Tää on niin vitun outo. Joo, Amoras PSP. Katsotaanpa, saanko mä tän pyörimään näytölle. En saa. Eli mennään sitten Pitää sitten vissi ottaa window capture. Yes. Katsotaanpa, toimiiko tämä ollenkaan. Se ainakin näytti näkyvän ainakin, mutta en tiedä toimiiko se.
mitään hajua tästä, että minkälainen peli on, mikä tää on tää peli, mutta katsotaan. Ahaa. Ai niin, joo tämä. Unohdin, että... Mitä... Mä luulin, että tää olisi toiminut ohjaimella, mutta ei, ei näemmä. No. Pelataan ilman ohjaa. Katsotaan. Kuten sanoin, niin... Yes. Oh god. Tää oli joku euron peli. Joku euron peli tuossa Steamissä, niin tota. Oon joskus aikana ostanut tämänkin, niin. Ihan hölmö. Ihan niinku sitä ajatella, että niin, tää on tämmönen hölmö peli, niinku. Ahaa. No niin, siinä tuli kakku. Wow. Aika hyvin sain senkin väistettyä. Väistetty. Au. Tuo on muistakseni, joo. Ai. Katsotaan. Voi voi. Transformation ended. Me olisi päässyt jollain 2 000 aikana. Tää on no, enkä mä en ole pelannut edes koskaan pitkälle tätä. Tää on tämmönen endless runner tää peli tää ylipäätään. Niinkö heti tietää, että tää on niinku halva peli. Kun... Mut sentään tähän on niinku käytetty aikaa, kun tästä vittu maksetaan 2 €. Endless fun, niin sanotusti. Eiku mitä. Endless run, endless fun. Hero of Love and Justice tuli sieltä. Mitä vittua? Okei. Okay. Aha. Just. Voi vittu. Mut kuten sanoin, tää on tämmönen tyhmä peli. Piti keksii jotain nopeasti tähän näin, niin... Ei! No siis hyvä, kun mulla meni niin hyvin justiis toi runi.
Oi joo, tuo oli hyvin. Tuo sattuu hyvin kyllä. Oho. Tuossa sattuu kyllä hyvää tuuri mulla. Ai ai. Aha, mie en saanut sitä. Noin. Oi joo, se meni läheltä. What? Nyt minä toivon kyllä jotakin. No niin, hyvä. Just tätä minä toivoinkin. Ei! No miksi sen piti mennä just siitä välistä? Au. Aui. Jos on tarpeeksi pelannut, jos on tarpeeksi kattonut animea, niin tietää kyllä tasan, että mitä tää... MITÄ?! Ekaan kaivoon, mikä tulee vastaan. Au. Okei, okay, wow. Just. Aha. No, wow, wow, wow. Ei vi. Olisi pitänyt olla vaan hyppäämättä. Mennään sen Yellow Cat. Se oli ensimmäinen bossi, mikä me tuhottiin. No niin. Tiramisun resepti löydetty. Ai! Noin. Voi voi. Oi voi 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 voi. Nyä nyä. Katsotaanpa. Jos vielä pari kertaa, katsotaan kuinka pitkälle päästään. Tää on tämmöstä... Vois sanoa, että endless run, endless fun, ei kun mitä. Mut tämmösiä... Tää ei oo ihan läpihuuto juttu, se pääsee. Ei nää kaikki... Nää Endless Runnerit ei oo läpihuuto juttuja.
You could say this is a flappy magical bird, flappy magical girl game. Mitä? Ai niin, että se olisi pitänyt hypätä yli, että olisi... Ei kiva tietää näin kolmelta aamuista, eikö mitä? Aha! Noin. Cinnamon roll. Oh no. No niin. Your score 2150. Ei oo ihan läpihuuto juttu tämä peli. Tää voi vaikuttaa, että kun nää on tämmösiä endless runnereita, että nää on niinku helppoja, mutta... Ei nää oo. Aha. Niin tietysti. Aha. Tällaista elämää on Japanissa. Joka päivä tulee vittu vastaan jotain saatanan lentäviä kissoja ja kaiken maailman paskaa suoraan sanottuna naamalla. Ei! Damn! Se oli melkein. Vielä kerran. Vittu mie. Mie en hyväksy tämmösiä. Mie en hyväksy, että just on ensimmäisen... Bossin päässyt ja pikkusen päässyt eteenpäin siitä, mutta niinku sen enempää. Oho! Rainbow cake! Oho. Oho! Oh, just! Noni. Se on hyvä paikka opettaa tää peli tähän. Magical Girl Dash. Joo. Olenkaan. Oho, me on puolet achievementista avannut. No se on ihan kiva.
Sitten Mä oon tässä sellainen, että mulla on tossa ainoasta tällä hetkellä asennettuna toi. Tää. Iso peli niin sanotusti. The very very big game. Mä mietin, että otanko mä nyt tuon ison pelin, vai otanko mä jotakin kevyempää? Eli iso peli tarkoittaa siis sitä, että minulla olisi tuossa Baldur's Gate 3 aloitettavana. Baldurin portti. Vai haluatteko mieluummin katsoa, kun minä pelaan tämän pikselipelejä? Jahas. Jolla olisi tässä sen niminen peli nimittäin täällä odottamassa kuin tuota Valdistori. Valdistori Abyssal City. Sen niminen peli olisi täällä odottamassa. Se on niinku asennettuna. Joka mien tosiaan pysty noin vain aloittamaan mitään, että mien voi noin vain asentaa mitään nyt, kun on striimi päällä. Vähän joo, semmonen platformer-seikkailupeli. RPG-elementeillä. No, mä oon viimeksi pelannut sitä vuonna 2016. Et kertoo siitä, että milloin mä viimeksi sitä kokeillut. Löytyisköhän täältä se... Kuinka kauas mun pitää muuten mennä, jos mä haluan löytää sen täältä? Löyty. Valdistori Abyssal City. Katsotaas millainen peli on kyseessä. Koska nyt on kyseessä vähän pidempi seikkailupeli, niin joo. Sitä mä just mietinkin, että se muistuttaa tuommoista
Siksi mä sitä meinasin ehdottaakin. Kuten huomaatte, niin tämän takia minä just... No niin. No niin, hieno. Otetaan tosta normal. Ahaa! Normal play type. Otetaan tuohon vaan päälle. We attract the demon worship all the way to the south sea below, below the frozen blah blah blah. Hmm. No, eipä me jakseta alkaa katsoa. Okei, tosta lyö. Tosta hyppää, katotaas. Mitä hajuahan mulla tästä pelistä ei oo. Joo joo, bla bla bla. Noni. Aha! Sinulla on sitten sellainen liike. Noin. Okei. Selkeästi noi äänet ja kaikki niinkö tuota... Niin. Tuommoista ääniefektit on vissiin vähän bugisia tässä. No. Minkäs sille voi, kyllä se on niin vanha peli. Kuten kuuluu, niin... Musathan tässä kuuluu normaalisti. Oho! Terve! Noin. Okei. Okay. On... Okei. Otetaan tää ainakin alkuun tuo. Näin. Ja siellä on... Oho, siellä tuli. Vihulainen vasta. Noin, dead. Aina vaan alaimmas, jos vaan mahdollista. Noni, katsotaas. Rough klotti. Okei. Okay. Iron. Pystykö näistä jotakin täällä item? Ah, noni, hieno.
Aha. No niin, hienoa. Yes, yes. Au. Mikä toi toinen level up muka tuolla on? Status. Aa. Oh. Hienoa. Stren avaa. No mitäs täällä on? Miten musta tuntuu, että mun ei tarvi... joo. Arvelinkin, että... välttämättä kannata tulla vielä tänne, mutta no... tultiin kumminkin. Master Scroll. Okei. Okay. Oliko se taas botti vai? Oli tuon niminen käyttäjä. Joo. Hienoa. Hienoa, hienoa. Das ist gut, das ist gut. Locked by device, voi vittu nyt. Noin. No varmasti. Mikähän tuossa on homman nimi? Eikö niin, täällä oli se... joo, tämä. Murderous Raiment. Aha. Hyvä sen näköinen ukko, joo. Kieltämättä vähän tommonen.
ikkykustaja tyylinen tapaus. Noin. Oh. Noin. Ai ai. No niin, mitäs siellä? Oho! Jos sinä oot. Tallennuspaikka. No. Se käy. Tuntuupa vähän perseeltä, kun tuo noin osa näistä soundeista pukaa aika rankasti. Mut toisaalta. Vanhoja pelejä. Silence Rat. Niin. Jaha, boss time vai? Oho! Siinä kuuli hän ja... Au! Aha! Sinä tulet sieltä ja... Eppäs arvannut, että minä tulen täältä ja... Ai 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 ai. Oh no. Oh no. Oh no. Ai. Haista vittu! Noin. Aa, yeah! Pelin biisin pois mun... Aa, niin, no joo. Aa, niin, siis sen Magical Girl Dash. Siis sehän se onkin, että se ei jää... Se ei tuota todellakaan lähde soimaan... Soimasta päästä. Jahas. Mikäs tässä? Spirit Sword. Noin. Demonirubiini.
Noniin. Mä en jaksa alkaa lukea noita. Kato vaan suurin piirtein, että mikä homma. Tuolla oli jotain. Eipä päästä sinne ainakaan. No niin. No niin. Kamala, siis noi ääniefektit on ihan kamalat tässä. Aha. Onni. Traveleri. Sotilas. Noin. Aha. Kuten kuuluu äänestäkin, ei välttämättä ole kaikista laadukkaan peli. Näitä pseudo-anime-pelejä nää on. Tää biisi jää soimaan sun päähän. Tää biisi jää soimaan sun päähän. Tää biisi jää soimaan sun päähän. Eikä lähde sieltä milloinkaan pois. Yeah.
sitten. Mausoleum District. Noin. Miettikääpä muuten tämmönen jänne juttu. Silloin kun mä oon ollut ite, mitähän mä oon ollut? Yläasteikäinen vähän vähemmän. Niin lastenohjelmatkin niin ei kaikkia lastenohjelmia oikeasti niin ääninäytelty. Vaan niin sillä lailla ääninäytelty, eli niin että niitä ei dupattu. Vaan niin kuin, jotkut lastenohjelmat jätettiin duppaamatta ja pistettiin kuule tekstitettynä televisioon. Au. Noin. Noin. Et niinku, jos on kannustettu lapsia lukemaan, niin se on ollut sillä, että niin on näytetty semmosia piirrossarjoja, missä on joutunut lukemaan. Näytetty siis lastenohjelmia, kun pohdin tuosta. Tuli tuossa sosiaalisessa mediassa vastaan. Että kun lapset ei lue. Niin mä oon vaan sen tässä sellainen, että no niin, lapset ei lue, mutta koska niitä ei kannusteta lukemaan. Silloin kun mä oon itse ollut pieni, niin on näytetty niin lastenohjelmatkin, niin osa lastenohjelmasta ei ollut mitenkään ääninäytelty. Halusta ja kiinnostuksesta, joo, niinhän ne pitäis, mutta vähän vois kannustaahan sekin esimerkiksi lukemaan oppimiseen, kun pitäis.
joku oma lemppari piirretty onkin yhtäkkiä, ei olekaan tota suomeksi ääninäytelty. Oho! Ehkä mä haastan tuon sitten, kun mä saan... No. Se pääsee. Au. Noin. Oho. Justiisa. No niin. Paladin armor. No niin, vittu. Okei. Me ollaan vedetty koko ajan tolla. Me ollaan tällä vedetty koko ajan. Jumalauta. Okei. Mitäs meillä on weaponeja? Ai. No niin. Oho, upsis. Just joo. No. Tulipa ainakin testattu, jos ei muuta. Tuli ainakin testattua tää peli, jos ei muuta. Eikö? Aika me.
Aika me. Pakko myöntää. Aika me tää peli. Tää Valdestori. Ei yhtään kaptivoinut sitten nyt yhtään. Mitähän sitä seuraavaksi? Kyllä kai jotain pystyy lataamaan. Tai nopeasti koneelle laittamaan. Niin. On niin paljon ajatuksia täällä pään sisällä. Ja semmonen. Semmonen nopea. Ja voisi asentaa ja mitä voisi pelata. Okei. Tää voi vähän mennä minun striimijuttujen ohi, mutta katsotaan. Noin. Sitten mennään dashboardiin. Ja noin. Now we go into memes. Now we go. Now we do. Now we do memes. Now we go memes. Katsotaas muuten nuo.
Joo. Lololo ja ne ankat ehkä tulee. Okei. No niin. Born Lord. Appaloosa. Your Majesty. No niin. Siis täällä oli varmappi. No niin. Korviin sattui jo valmiiksi vai? No niin. Joo. Oho. Oi oi. Ja just jokainen otti vähän pieleen soitettu. Is apprentice. Yes. Hieno. Zarathustra. Thank you.
Toi. Kuinkas pitkä tää muuten on tää biisi? Nonni. Tää on toi ball game. Noni. Joo. Aha. Katsotaanpa saanko mä noin difficultyn mukaan. Tälle vaikeusasteen mukaan. Thank you.
Noi. Pa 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 pa. Katsotaas muuten noin. Se täällä baboon. Collect. Taas yksi. Tää kuulee tän todella kamalaa. Tässä se oli täällä. Tuossa. Havana Gila. Mennäänpäs näin. Nyt mennään isänmaallisuuteen. Ei kun mitä. Thank you.
Noin. Ainakin heräteltiin teidän tuota, niin korvia. No niin. Park. Yes. Joo. Sure. Okei. No mitä? Oho, tuut vessel. Aa. Haa. Tuut vessel awakens. Niin. No niin, oi, character polygon. Taas joku nopea biisi kanssa. Taas tuosta vaikka nopeat helpot pisteet.
Noin. Kabuun. Jep. Kuu. No, vielä yksi biisi, niin sitten olisi toinen. Ta-da-ta-da-ta-da-ta-da-ta-da-ta-da-da. Katsotaas. Eli piippala. Okei. En tiennytkään tuota. Katsotaanpas muuten nyt sitten tuo Baboon, jos tuo nyt tällä menis. Pää saatais uusi juttu tuohon Baboonille. Oho. Noni. Tässä sieltä nyt tulee. Tuut vessalla Vikings. Sound set muted. Okei. Okay. Noni. Mut hei. Mä uskon, että me ollaan varmaan striimattu sen verran tänään jo, että
että voitais varmaan pikkuhiljaa lyödä tältä päivältä pillejä pussiin. Pelailtiin se point and click peli läpi heti alussa ja sitten tässä ollaan myös nyt sitten myös pelattu vähän torvipeliä ja ollaan pelattu myös vähän myös jotakin seikkailupeliä. Ehkä striimaan myöhemmin tänään, mutta vähän riippuu fiiliksestä. Mutta palaillaan asiaa joku toinen kerta. Lähdetään kuuntelemaan taas chillejä raitoja. Bye bye!